Mä en ollut ihan varma, että mitä tästä luukista tulee, mutta mä näytän, että miten mä loin tän silmämeikin. Mä oon jo prepannut mun luomet tolla Maybellinin Fit Me -peiteaineella sekä kiinnittänyt sen irtopuuterilla, mutta jos mä oon ihan rehellinen, mä en oikein tiedä, että mitä tästä luukista tulee, joten lähdetään yhdessä luomaan sitä. Vaikka sä näittekin se jo tuossa alussa, mutta mä en tässä kohtaa vielä tiedä, mitä tästä tulee. Mä aloitan ottamalla tästä Kylie Cosmeticsin Burgundy paletista tällaista lämpimän sävyistä ruskeaa. Ja mä lähden taputtelemaan tätä tänne mun luomen yläosaan. Siin mä tuon myös sen tälleen perinteisellä tavalla viistomaisesti tuosta ulkokulmasta ulospäin. Ja mä haluan tuoda sen täällä sisäkulmassa myös aika tänne alas. Mun on kyllä pakko sanoa tähän väliin, että jos teillä on jotain semmosia tiettyjä meikkiluukkeja, joita te haluaisitte, että mä vaikka luon. Esimerkiksi jos te olette nähnyt Pinterestissä jonkun hienon meikkikuvan, niin te voitte vaikka lähettää niitä mulle myös täällä TikTokissa ihan viestinä. Ja mä voin alkaa tekemään vaikka niitä tälleen tutoriaaleina teille, että ihan pyynnöstä lähtien. Mut joo, nyt mä pitäydyn tässä samassa paletissa ja mä aion ottaa tästä tällaiseen vähän punaiseen taittuvaa tumman ruskeaa. Ja mä aion laittaa sitä tänne silmän ulkokulmaan. Ja mä tuon sitä myös tänne luomen yläosaan about tohon keskikohtaan. Mä taputtelen eka tämän värin paikoilleen ja sit mä kohta putsaan tätä sutia taas, että kaikki ylimääräinen pigmentti lähtee pois. Ja sit mä alan häivyttää niitä. Taas näyttää vähän siltä, että se mun eka häivytyssävy on peittynyt aika paljon, niin mä nappaan sitä ihan ekaa sävyä. Ja mä menen tämän tummemman ruskean ympäriltä, että se vaan tulee sieltä vähän enemmän esiin. Mä otan vähän isomman puhtaan häivytyssudin ja nyt mä vaan yksinkertaisesti häivytän näitä olemassa olevia sävyjä yhteen. Tää on siis mun kaikkien aikojen lemppari häivytyssuti. Tää on Morphilta ja tää on heidän M504. Ja tää on siis täydellinen tämmönen isompi häivytyssuti, joka vaan siis saa niin saumattoman lopputuloksen joka ikinen kerta. I am obsessed. Okei, mä haluan ehkä ihan vähän ottaa tässä samasta paletista. Tätä, toi on niinku todella mun mielestä niinku viinin punaisen ruskean metallin sävy. Niin mä otan sitä ihan vähän tällaiseen, wow, toi on nätti, sutiin. Ja mä laitan sitä taputellen tänne ihan silmän ulkokulmaan. Mulle ei oo kyllä hirveästi toiveena, että se itse metallisuus tulee läpi. Että mä hyväksyn tässä kohtaa semmosen kevyen kiiltävyyden ehkä. Ja mä otan sen ihan ekan häivytyssudin, jota mä oon käyttänyt, ja mä tämän kanssa todella kevyesti vielä häivytän sen rajat, että se ei näytä tältä, eli todella tällaiselta tynkeltä viivalta. Siis toi on niin kaunis väri, ja se korostaa tosi hyvin mun vihreitä silmiä. Niin kuin mä oon mun aikaisemmilla videoilla sanonut, niin kaikki tollaset punaiseen taittuvat sävyt korostaa todella hyvin vihreitä silmiä ja sinisiä silmiä. Ja jos sä mietit, että mikä sävy sitten korostaa esimerkiksi ruskeita silmiä, niin mun muistaakseni se oli liilaa ja sinisen sävyt korostaa niitä. On niin upea, että mä otan sitä ihan vähän vielä lisää. Ja mä haluan tuoda sitä myös ihan vähän tonne luomen yläosaan, koska nyt mä oon selkeästi aivan addiktoitunut tähän sävyyn. Taas samalla sudilla kevyesti mä vaan häivytän sitä. Mulla ei ole tosiaan tässä sudissa yhtään enempää pigmenttiä, että mä käytän tätä olemassa olevaa väriä, mikä tässä luomella on. Mutta mä silti pyrin tuomaan sitä todella kevyesti vähän tolleen enemmän sisäänpäin myös tuolla yläosassa. Näettekö, kun se tuli vähän niin kuin enemmän. Ooh, that's so pretty. Tässä kohtaa mä aion kyllä laittaa tätä matta nude luomiväriä tänne luomen sisäkulmaan. Nyt mä otan taas tän 504 ja mä menen todella kevyesti ton vaalean alueen reunat läpi. Mulla on tässä nyt kaksi eri vaihtoehtoa, mitä mä voisin käyttää mun rajauksena tuossa yläluomella. Eka on tämmönen Essensen Long Lasting Eye Pencil värissä 37 Purplelicious. Ja se on nimensä mukaisesti, se on tämmönen niinku liilaaseen taittuva rajauskynä. Ja mä en ole ollut ihan hirveä fani, koska mun mielestä tossa se pigmentti ja pysyvyys ei ole ehkä mikään maailman parhain. Ja toinen vaihtoehto on tämä mun luottotuote Make Up Foreverin Aqua Resist Color Pencil väris 2. Ja tää on siis ihan tämmönen todella syvän tumman ruskea sävy. Mut ihan kun mä katson pelkästään näiden pigmenttien eroa, että kuinka paljon vahvempi tässä on pigmentti versus tässä, niin mä aion nyt käyttää tätä Make Up Forever. Mä aion laittaa sitä ihan tohon mun ripsirajaan pienen viivan. Ja sit vähän tällaisella kulmikkaalla, todella tiheällä
sudilla. Mä aion alkaa häivyttää sitä. Mä haluan saada tästä vaan vähän enemmän niin kuin smokeimman, koska mä tykkäsin niin paljon tosta vähän punaisen ruskean metallisesta sävystä, mutta mä haluan, että siinä ehkä korostuu vähän enemmän tämmönen liilaa metallisuus. Niin mä otan tätä liilaata metallisävyä tästä Tarten Juicy paletista ja mä laitan sitä ihan vähän enemmän keskiluomelle päin. Mä pyrin ehkä laittaa tätä jopa vähän enemmän sen vaalean osion päälle, ihan vaan sen takia, että se kunnon liilaan sävyt pääsee vähän erottuu sieltä. Mä laitan nopea ripsiväriä, mun tekoripset ja mä viimeistelen mun kasvot ja sit mä tuun tekemään loput mun silmistä. Okei, nyt mä oon saanut mun kasvot viimeisteltyä ja mä aion ottaa itse asiassa ihan vähän lisää tätä matta nude luomiväriä. Ja mä korostan tällä vielä ihan inan tätä mun luomen sisäosaa. Mä otan sen 504 ja mä taas käyn ne reunat läpi. Sitten mä oon ottaa tästä samasta Kylie Cosmetics paletista tätä punaruskean sävyä. Ja mä oon laittaa sitä ihan vähän tänne mun alaluomelle. Pyrin häivyttämään sen sillä tavalla, että mitä lähemmäs se tulee tuota sisäkulmaa, niin sitä ohuemmaksi se väri niin kuin menee. Nyt mä laitan ihan vähän ripsaria tänne mun alaripsiin. Ja sisäkulman häivytyssävyksi mä käytän tätä Urban Decayn yksittäistä luomiväriä sävyssä Polyester Bride. Ja tässä on tämän meikin lopputulos. Niin kuin mä sanoin, jos teillä on jotain meikkiluukkeja tai vaikka värejä mielessä, mistä te haluaisitte, että mä teen jotain tutoriaaleja, niin jätä joku kommentti tai laita mulle ihan yksityisviestiä.